Hei ja tervetuloa mun ensimmäinen vuosi keppihousyrittäjänä videolle. Elikkä nimensä mukaisesti tällä videolla käydään läpi mun ensimmäinen vuosi keppihousyrittäjänä. Tosiaan 1. tammikuuta 2025 perustin keppariyrityksen toiminimenä ja siitä on nyt vähän yli vuosi. Mä ajattelin tällä videolla tehdä näitä tilauskeppareita, mitä mulla tässä on. Elikkä pikkuponikokoinen ja ponikokoinen. Seuraavana olisi korvien ompelu, niin lähdetään siitä. Ja mä vähän lunttaan täältä mun postauksesta näitä kaikkia lukuja ja mitä mun pitää kertoa teille. Niin ei unohdu mitään oleellista. Ihmisiä on todella paljon kiinnostunut varsinkin kaikki niin kun luvut, mitä niin kun yritystoimintaan liittyy ja paljon varsinkin on kysytty, että paljonko mä oon tienannut. Niin voisin siihenkin nyt sitten vastata. Tosiaan keppariyrityksiä kun ei ole hirveän monta ja oikeastaan kukaan niistä ei niin kun ole mitään lukuja ikinä jakanut, niin mä ajattelin nyt, että on ihan avoin ja kerron ihan rehellisesti nämä asiat teille, jos siellä on joku, joka haaveilee keppihousyrittäjyydestä vaikkapa. Alkuun ihan nopea katsaus niin kuin historiaan ennen yrittäjyyttä. Mähän oon tosiaan keppareita tehnyt jo monta vuotta. Oikeastaan koko ikäni harrastanut keppareita ja 2013 mä aloin sit niin kuin tekemään myyntikeppareita. Ja 2015 oon sitten alkanut tekemään tilauskeppareita. Eli tosiaan kokemusta löytyy monelta vuodelta ja mä en todellakaan olisi lähtenyt yrittäjyyteen, jos mulla ei olisi tätä kokemusta. Ja niin kuin keppareiden tekeminen ei olisi mulle niin kuin tuttua hommaa. Ja mä tiedän, että mä pystyn niin kuin vuosikausia tekemään samaa juttua, jotta mä en niin kuin sit vaan kyllästy siihen. Ja tosiaan siis ennen yrittäjyyttä tulot ei ole todellakaan ollut mitkään päätä huimaavat, että mitä näillä keppareilla on tienannut. Mutta 2024 vuodelta tuli jo sen verran enemmän tuloja nimenomaan keppareista, että mä ajattelin, että nyt on niinku järkevämpää oikeasti perustaa se yritys, että niinku verojen maksaminen tulee järkevämmäksi ja halvemmaksi sitten niinku yrityksenä toiminimenä kuin että jos mä yksityishenkilönä sieltä niinku maksaisin näitä veroja sitten. Vankalta kokemuspohjalta lähdin yrittäjyyteen ja muillekin yrittäjyyttä harkitseville suosittelen oikeasti, että kerätkää ensin sitä kokemusta ennen kuin hyppäätte yrittäjyyteen. Koska sitten kun se epäonnistuu, niin teitä harmittaa ihan vietävästi. Tai jos teiltä meneekin täysin motivaatio keppareihin vaikka vuoden jälkeen, niin sitten harmittaa. Osittain sen takia, kun mä 24 vuonna, koska sain kaikki opinnot loppuun ja olisi niin kuin virallisesti pitänyt työelämään lähteä, niin totesin, että mä pistän yrityksen pystyyn, että en mä halua niin kuin tehdä mitään muuta kuin tätä. Joten niin sitten tein ensimmäinen päivä viime vuonna 2025, kun mä päätin, että joo, ensi vuonna ryhdyn yrittäjäksi. 24 vuosi meni ihan tosi pitkälti niin kuin kaikessa tiedonhaussa ja niin kuin miten yritys perustetaan, mitä yrittäjyyteen liittyy, mitä velvollisuuksia on. Kaikkea tällaista niin kuin esiselvittelyä todella paljon ja 24, varsinkin silloin loppuvuonna, että olisin niin kuin täysin valmis sitten yrityksen perustamiseen. Ja mä lupasin teille joitain lukuja. Niin lähdetään nyt siitä isoimmasta, mikä on kaikkein kysytyin. Elikkä paljonko mä tienasin viime vuonna, 25 vuonna keppariyrityksenä. Ja sanottakaa nyt, että siis mulla on myös materiaalimyyntiä todella paljon. Eli mä en pelkästään saa mun tuloja keppihevosia varusteita tekemällä. Varmasti mun tulot olisi ollut todella paljon pienemmät, jos mä tekisin pelkkiä keppareita ja varusteita. Mutta koska mulla on tosi paljon materiaalimyyntiä ohessa, eli on tavallaan myös niin kuin, ikään kuin käsityökauppa, kepparikaupan ohella, niin sen takia mä pystyin itselle ainakin suht suureen tulokseen jo ensimmäisenä vuonna. Tuloja yritykselle kertyi reipas 20 000 euroa, melkein lähemmäs 25 000, mikä on melko hyvin, koska alkuvuosi toukokuuhun asti meillä meni tosiaan tämän talonremontin parissa, eli mä en ole koko vuotta aivan täysillä keskittynyt niin kuin yritystoimintaan, jotta alkuvuodesta se oli silleen osapäiväistä. Mutta sitten se kulupuoli. Tietenkin yrityksen perustamiseen kuluu rahaa, varsinkin kun mulla on tosiaan sanoin, että materiaalimyynti on, niin sen jälkeen kun saatiin talonremontti valmiiksi ja muutettiin tänne taloon, mä sain paljon isomman varastotilan, niin mä oon alkanut hankkimaan isompia eriä materiaaleja kerrallaan, joka on tietysti paljon kalliimpaa ihan senkin takia. Ja sitten ylipäätään, että myynti on siis lisääntynyt, niin mä joudun hankkimaan enemmän materiaaleja ylipäätään. Kaikenlaisia menoja, johon tietysti kuuluu materiaali, tarvikehankinta, sitten kaikki niin kuin postitusmateriaalit, vakuutukset, niin menoja oli noin 13 000. Eli yli puolet siitä, mitä mä oon tienannut, niin mä olen myös panostanut takaisin yritystoimintaan. Jolloinka yrityksen liikevaihdoksi
Eli siis niin tulokseksi, kun me vähennetään tuloista menot, mä jäin noin 10 tonniin. Mitä mulle itselle jäi käteen on 10 tonni. Tosiaan vaikka tuloja olisi voinut olla ihan kivasti, niin menojakin oli sen mukaan. Mutta se nyt johtui siitä, että mä kasvatin liiketoimintaa tuossa ensimmäisen vuoden aikana. Jotenkin tein kaikkia tällaisia pakollisia tarpeellisia hankintoja sitten. Jotta nyt seuraavana vuonna välttämättä ei tarvitsisi hankkia näin paljon niin kuin materiaaleja, mitä viime vuonna piti edelleen, koska mulla on sitä nimenomaan jälleenmyyntiä, eli kankaita, keinonahkaa, timanttiketjua, sun muita materiaaleja, niin tietenkin mun pitää ostaa nämä materiaalit ensin, ennen kuin mä voin myydä niitä eteenpäin. Senkin takia mun yrityksellä tulee jatkossakin olemaan aika isot menot, verrattuna just sitten johonkin, joka tekee pelkästään keppihousuja ja varusteita, ja ei sitten niinku myy just jotain materiaaleja siinä sivussa. Mut joo, tosiaan se materiaalimyynti siinä hyvinkin mahdollistaa sen. Ja sitten tietysti se, että mulla on niin kun, YouTube, mä oon sisällöntuottaja, niin sekin mahdollistaa sen, jotta pystyn sitten olemaan täyspäiväisesti keppariyrittäjä. Pelkästään keppihosta ja varusteiden tekemisellä varmasti aivan hyvin voisi onnistua, mutta melkein sanoisin, että joku oheismyynti siinä sivussa, joka ei vaadi niin kun tuntikausia jonkun keppihosen tekemistä, niin on melko pakollista näin sivutoimena sitten keppariyrittäjillekin. Sitten käydään vähän läpi, että mitä mun yrityksen menot ja tulot on ollut. Aloitetaan vaikka menoista. Pakollisista rahallisista jutuista niin tosiaan kuuluu arvonlisäveron maksaminen, eli joka ikisestä tuotteesta 25,5% mä maksan takaisin niin kuin valtiolle. Eli 100 kepparista 25,50 €, se niin kuin menee verottajalle, että se ei jää mulle ollenkaan. Ja sitten toiminimiyrittäjällä ainoa pakollinen vakuutus on YEL-vakuutus, eli yrittäjän eläkevakuutus, johon menee jotain 2-3 tonnia vuodessa tällä alalla, mihin mä merkitsin mun yrityksen. Ja siis mikä eläkevakuutus on, niin siis se kerryttää teille eläkettä. Sitten menoja on myös tietysti nämä kaikki niin kuin pakkausmateriaalit, pahvilaatikot, kuplamuovi, pakkaspaperi sun muut, mitä mä joudun ostamaan. Mä oon hankkinut tulostimen, että mä voin tulostaa osoitekortteja. Sitten tietysti, mikä oikeastaan oli se isoin siivu, isoimmat menot viime vuonna oli tietenkin toimituskulut, eli siis postittaminen. Kaikki ne mun lähettämät paketit ja kirjeet, eli tilaukset siis, niin se ei tosiaankaan ole mitään ilmasta touhua. Suomessakin koko ajan hinnat vaan nousee kaikille postituksille. Se tosiaan oli aika iso kuluerä ja tulee jatkossakin olemaan, koska mulla tapahtuu myynti nimenomaan netin kautta, jota viime vuonna taisi olla niin kuin 2 kasvokkain tapahtunutta myyntiä. Jotta tietenkin, jos mä kävisin jossain kisoissa myymässä tai myyjäisissä markkinoilla, ylipäätään niin kun myynti tapahtuisi kasvokkain enemmän, niin sitten tietenkään postikulujen osuus ei olisi näin suuri, mutta kaikki tapahtuu oikeastaan netissä. Nyt oon ajatellut harkita sellaista mahdollisuutta pitää jotain kepparipuotia tai niin, että tämä mun niin sanottu varastomyymälä olisi auki aina niin kuin sovittaessa. Että olisi mahdollista tulla suoraan täältä ostamaan, eikä sitten tarvitse sitä postikulua maksaa. Mutta siitä mahdollisesti lisää jossain kohtaa, se on nyt vasta harkintatyön alla. Eikä laponilla korvat päässä. Sitten seuraava. No siinä nyt oli varmaan tärkeimmät menot, ainakin niin kuin isoimmat kuluerät. Siirrytään sitten tuloihin. Tietenkin, mistä minä saan tuloja yritykselle on keppihousten tekeminen, sekä tilaustöinä että myyntiin tehtävät kepparit. Ja samaten sitten varusteet, että varusteet on varmaan nyt ollut viime vuonna se isoin, että niistä niin kuin olen saanut eniten rahaa nyt ensimmäisen yritysvuoden aikana. Ja tulee varmaan pysymään jatkossakin. Sitten tietysti mulla on toi materiaalimyynti, eli myyn käsityötarvikkeita, kankaita, keinonahkaa, nauhoja, metalliosia kuten solkia ja lukkoja. Kaikkea tällaista, niin kuin mitä tarvitaan keppihosten ja varusteiden tekemiseen ja miksipä ei sit muuhunkin käsitöihin tai askarteluun. Sitten myös pienesti, mistä saan tuloja, on niin kuin YouTube ja blogi, eli tavallaan saan maksut Googlelta. Kun te katsotte näitä mun videoita, kommentoitte, tykkäätte, tilaatte kanavaa, kun näissä videoissa näytetään mainoksia, niin mä saan sitten vähän jotain hiluja sieltä. Eihän ne tosiaan mitään päätä huimaavia summia oo, enkä oo saanut niin kuin maksua joka kuukausi esimerkiksi Googlelta. Jotta ei tosiaankaan mitään hirveitä tuloja tuu niin kuin YouTubesta. Ja blogi on tosiaan yhdistettynä samaan AdSenseen,
Jotta joo, ainakaan niin kuin kepparipuolella tubettamista ei kannata auttaa sen takia, että siitä saa rahaa. Ei tosiaankaan. Ja sitten myös mitä tuotekategorioita mulla on, niin mulla on kaavoja myynnissä. Ihan suurin osa myydään digitaalisesti. Ja sitten satunnaisesti mulla on muitakin tuotteita, kuten hevosenpää avaimenperä tällä hetkellä. Ja taitaapa siellä olla joku kissanvaljakin tällä hetkellä myynnissä. Ja tällaisia niin kuin satunnaisia tuotteita, jotka ei välttämättä suoraan liity keppihevoseen. Ja siinä nyt oli ainakin niin kuin pääkanavat, mistä mun yritys saa tuloja. Siinä oli niin kuin menot ja tulot nyt tärkeimmät ainakin, mitä nyt niin kuin tulee mieleen. Sitten katsotaan nyt nopeasti näitä muita lukuja tässä, mitä vuoden aikana on tullut. Tilauksia mulla oli yhteensä pikkusen vajaa 800 kappaletta. Eli siis kaikkia tilauksia Etsissä, verkkokaupassa ja sitten vaikka just mitä tuli sähköpostilla ja Instagramin kautta, niin noin 800 tilausta yhteensä. Mä tein 69 keppihevosta, joista mun laskujen mukaan 21 oli myyntikeppareita ja loput tilareita. Niiden lisäksi mä tein 19 kunnostusprojektikepparia. Oletettavissa nyt tälle vuodelle, että tilausmäärä tulee entisestään kasvamaan, koska nyt mulla on niin kuin koko vuoden ajan toi verkkokauppa. Viime vuodelta nyt suurin osa myynnistä on nimenomaan tullut Etsin kautta, koska mulla se Etsikauppa on ollut koko vuoden. Mutta tuon varsinaisen verkkokaupan sierohobbyhorses.com mähän avasin sen vasta lokakuun alussa. Elikkä mulla oli verkkokauppa auki vain muutaman kuukauden. Niin tällä vuodelle nyt, koska verkkokaupasta on huomattavasti helpompi ostaa kuin se, että lähetätte sähköpostia tai jotain muuta kautta viestiä, että moi haluaisin ostaa nämä. Uskon, että verkkokaupasta nyt ihmiset tietenkin ostaa paljon enemmän sitten, niin tilauksiakin pitäisi tänä vuonna tulla sitten enemmän. Aina unohtu vielä sanoa, että varusteita mä tein erillisiä noin 800 kappaletta. Eli kaikki myyntivarusteet tietysti ja sitten tilausvarusteet. Ja tänä vuonna nyt erona viime vuoteen oli, että aika moni varustetilaus oli isompia tilauksia, että niissä justiin ostettiin useampi varuste kerralla, koska 24 vuonna justiin Etsissä ostettiin paljon niin kuin yksittäisiä varusteita. No, mä oon tehnyt 800 varustetta, mutta mulla oli vain 800 tilausta, niin aika moni osti siellä sitten useamman varusteen kerrallaan, ja tietysti tähän on nyt laskettu sitten kaikki myyntivarusteetkin, joista osa on edelleen tuossa varastossa ja myynnissä. Ja sitten mä tein YouTubeen 32 pitkää videota ja 27 lyhyt videota. Lyhyt videot on julkaistu myös Instagramiin. Tänä vuonna Etsissä oli tilauksia vajaa 700, eli vähemmän kuin viime vuonna, mutta sitten toisaalta ihmiset osti niin kuin kalliimpia, arvokkaampia tuotteita ja useampia tuotteita kerrallaan. Eli niin kuin tilauksen loppusumma pääsääntöisesti on ollut korkeampi mitä 24 vuonna. Ja oletan nyt, että se tulee suht samana pysymään nyt sit 26 vuoden, eli tämän vuoden, koska mulla ei ole tarkoitus panostaa siihen Etsiin enää niin paljon. Nyt kun mulla on toi verkkokauppa, ja mulla on siitä jo englanninkielinen versio julkaistuna, ja parhaillaan lisään sinne muita maita, että nimenomaan pystyy ostamaan sitten muista maista suoraan sieltä verkkokaupasta. Jot alussa se nyt oli, että pelkästään pystyy ostamaan Suomeen. Rupean Etsistäkin ohjaamaan sit liikennettä pikkuhiljaa tonne mun nimenomaan verkkokauppaan, kun sieltä on mahdollista ostaa muihinkin maihin. No, Etsissä nyt tietysti pidän noin listaukset, mitä mulla on. Tietysti päivittelen niitä ja jonkun verran voisin myös lisätä tuotteita, mutta tosiaan Etsi ei tule nyt tänä vuonna olemaan enää se painotus, vaan mun verkkokauppa tulee olemaan. Koska Etsissä siis on aivan valtavasti kuluja. Jos mä myyn vaikka siellä 10 jonkun tuotteen, niin Etsi saattaa ottaa siitä itselleen 5 euroa. Eli todella paljon. Kun taas verkkokaupassa ei siellä oikeastaan niin kuin ole tällaisia kuluja niin kuin Etsissä on. Jotta esimerkiksi korttimaksusta nyt menee joku prosentuaalinen osuus aina per maksu. Mutta se ei ole todellakaan lähellekään niin paljon kuin Etsissä. Niin tämän takia tosiaan suosittelen ostamaan verkkokaupasta, koska siellä hinnat on halvempia kuin Etsissä. Et Etsissä saattaa joku tuote olla monta euroakin kalliimpi kuin mitä sit suoraan mun omasta verkkokaupasta. Etsin tuun edelleen tietenkin pitämään ja toivottavasti myynti siellä jatkuu nyt samanlaisena kuin mitä tähän asti. Etsi nimenomaan on sellainen kauppa-alusta, jossa jo valmiiksi on käyttäjiä. Ihmiset sieltä valmiiksi etsii vaikka keppihevosia itselleen ostettavaksi. Ja iso osa asiakkaista ei siis tiedä, mikä Sierra Hobby Horses on. Ei tiedä mua ollenkaan. He vaan löytävät Etsistä selatessaan miellyttävän keppihevosen ja ostavat sen. Kun taas omaan verkkokauppaan mun pitää itse hankkia ne asiakkaat sinne.
okei, no jos joku nyt Googlesta hakee, että myytävä keppihevonen, niin sitten niin kun mun verkkokauppa saattaa siihen tulla näkyviin. Mutta pääasiassa mä joudun itse niin kun mainostamaan justiin täällä YouTubessa, sitten Instagramissa ja muutenkin niin kun hankkimaan ne asiakkaat sinne verkkokauppaan itse. Ja mulla on tietenkin yksi iso tekijä, mistä mä nyt saan asiakkaita, on se, että mä oon hyvin tunnettu. Mä oon kauan tehnyt keppareita. Mulla on YouTube-kanava, jossa on tosi paljon tilaajia. Niin siis tosi moni ihminen jo valmiiksi tietää mut. Jotta jos pienempänä nimenä niin kun lähtee tekemään keppareita, niin sitten joutuu myös paljon enemmän tekemään sitä mainontaa ja markkinointia, että saa asiakkaita sinne verkkokauppaan. Niin sinänsä oon tosi kiitollinen siitä, että ihmiset on niinku löytänyt mut ja vuosikausia sitten seurannut mun toimintaa. Mä oon kuullut ihanaa palautetta asiakkailta, jotka on just vuosikausia seurannut mua, että miten ihanaa on, kun nyt on niinku ihan oikea verkkokauppa ja paljon helpompi ostaa sieltä kuin justiin laittamalla sähköpostia. No niin, toisellakin on korot päässä. Seuraavana lähdetään sitten tekemään harjoja näille. No joo, tälle tulee koko musta harja. Itse ehkä olisin halunnut tehdä mustavalkoisen, kun tää on kerran kirjava, mutta tilaaja halusi mustan, niin mustan me teemme. Ja siitä tulee 15 senttiä pitkä. Joo, suunnitelmia nyt sitten 26 vuodelle. Kuten sanottu, Etsy tulee pysymään aika lailla ennallaan. Pikkusen sinne lisäen tuotteita ja sitten parantelen noita myyntilistauksia. Sitten verkkokauppaan tuun paljon keskittymään, että nyt tässä talven aikana saadaan ne kaikki mahdolliset ostomaat sinne. Toki mä nyt en ihan niinku kaikkia maailman maita vielä sinne lisää, mutta sellaiset, mihin mä nyt oon ylipäätään niinku myynyt, niin tällaisilla tietysti aloitetaan. Ja sitä mukaan kun mä saan ostajilta viestiä, että hei, asun tässä maassa ja haluaisin ostaa, mutta en pysty, niin sitten mä aina sitä mukaan lisään sinne niitä maita. Ja tosiaan maiden lisäämisen yhteydessä mun pitää laittaa postikulujen hinta, joka mun pitää aina tarkistaa sitten suoraan, että mitä se oikeasti maksaa, niin sen takia en sitten suoraan vaan lisää kaikkia maita sinne. Ja tietenkin verkkokaupan valikoimaa on tarkoitus laajentaa. Viime vuonna mä nyt aika paljon keskityin niinku materiaaleihin. Osittain sen takia, kun ennen muuttoa mä myin ison osan materiaaleista nimenomaan pois, jottei niitä tarvitse raahata tänne. Varastossa kuitenkin on tarkoitus pitää koko ajan näitä materiaaleja, mitä mulla niinku on myynnissä. Just että solkia ja velvoakangasta, nailonnauhaa on koko ajan saatavilla ja mahdollisimman monessa värissä esimerkiksi nailoneita, jotta siellä ei niin kuin olisi sellaista loppuun myytyä, ainakaan hirveän usein. Mutta tänä vuonna tarkoitus on sitten keskittyä uudenlaisten varusteiden lisäämisen valikoimaan. Mulla tuossa työn alla on, ja todennäköisesti on jo lisätty verkkokauppaan, kun tää video tulee julki, niin olisi tollaiset ohjat pehmusteilla työn alla tossa. Ja mulla muutenkin on lista, että mitä niinku ihmiset on ehdotellut ja mitkä on sellaisia suosittuja tuotteita tällä hetkellä keppariharrastajien keskuudessa. Ja tietenkin, jos teillä on mitään ehdotuksia, niin ehdotelkaa. Hevosia on tarkoitus tehdä samaan tahtiin mitä viime vuonna. Olisi kiva tehdä ainakin yksi hevonen enemmän kuin mitä viime vuonna, eli 26 vuoden tavoitteeksi 70 keppihevosta. Tilareita sitä mukaan, mitä tulee, ja sitten myyntihevosia aina siinä välissä. Ja mä nyt edelleen tähtään siihen, että tulisi 2 myyntihevosta kuukaudessa. Ja no kunnostuksia mä nyt aion vähentää tänä vuonna, koska suoraan sanottuna osa kunnostuksista ei niin kuin, vaikka ne on tosi hienoja, söpöjä keppareita, niin ne ei vaan niin kuin mene kaupaksi. Et mun on kannattavampaa sitten käyttää sekin aika omien uusien keppareiden tekemiseen, kuin se, että mä pidän täällä varastossa tällaisia kunnostuskeppareita ihan tosi kauan. Onkaan mulla vanhimmat ollut nyt niinku vuoden verran myynnissä. Sitten mä koko ajan joudun laskemaan sitä hintaa aina vaan alaspäin, kunnes joku sen ostaa. Sen ajan, mitä kunnostusten tekemiseen menee, niin käyttäisin mieluummin johonkin muuhun tuottavampaan työhön, josta sitten niin saan kohtuuajassa sen palkankin. Mulla nyt vielä varastossa on joitain kunnostusprojekteja, ja tietenkin siis, jos teillä on tällaisia vanhoja rikkinäisiä heppoja tai muuten vaan ei-haluttuja heppoja, haluatte ne joko mulle antaa tai myydä hyvin halvalla, niin saa tulla tarjoamaan ilman muuta. Et en niin kuin kokonaan ole lopettamassa kunnostusprojekteja, mutta tarkoitus olisi vähentää niiden tekemistä nyt tälle vuodelle. Ja sitten tänä vuonna meidän pitäisi tehdä jonkinlaista piharemonttia,
mulla on ollut niinku ajatuksena se, kun mähän pidin niitä kepparileirejä silloin 2013 ja 2017 vuosina yhteensä 14 kappaletta. Ne oli ihan supersuosittuja ja kepparileirit on edelleen suosiossa. Niin mä oonkin aina sanonut, että todennäköisesti mä tuun vielä joskus pitään leirejä. Niin pitää katsoa, jos me saatais jotain tavallaan kenttäaluetta, tasasta aluetta sitten tehtyä tonne. Paljonko leiriläisiä pystyisin majoittamaan. Ja muutenkin niin kun suunnittelemaan jo mahdollisesti tulevaisuudessa leirien pitämistä. Tänä vuonna en tule vielä pitämään leirejä, että on tällainen suunnitteluvuosi vasta, mutta todennäköisesti jossain kohtaa. Jotta tähänkin aiheeseen liittyen voi kaikenlaisia ideoita ja ehdotuksia heittää. Sitten mä jo mainitsin ohimennen tosta jonkun pienen putiikin pitämisestä tai sit varastomyymälää, niin se olisi silleen nimenomaan sovittaessa auki, että sun pitää niin kun varata aika, kun sä haluat tulla shoppailemaan. Koska mä en ala mitään niin kun kunnon kauppaa tässä rakentamaan tai tekemään. Tänne saisi tulla sitten katsomaan ja mahdollisesti sovittamaan niitä varusteita ja sitten niin ostamaan. Mulla ei ole mitenkään mahdollista, että mulla olisi säännölliset aukioloajat. Et sellainen ei ole mulle mahdollista. Et se pitäisi olla sitten sovittaessa, että varaat ajan. Tai sitten voin laittaa jotain tiettyjä päiviä, että tällöin tähän kellon aikaan ja niin poispäin. Mutta se on ihan niin kuin mietintävaiheessa vasta. Ja tietenkin on siis jo mahdollista, että tilauksen voi tulla hakemaan ihan tästä toimipaikasta jo nytkin. Ja silloin on tosiaan käteismaksu mahdollinen. No, ylipäätään yritystoimintaa on tarkoitus parantaa ja kasvattaa nyt tulevana vuonna. Jos nyt rahallisesti päästäisiin samaan tulokseen, toivottavasti jopa isompaan tulokseen. Vielä tämäkin vuosi aika lailla tulee olemaan, että joudun tilaamaan paljon materiaaleja ja isoja materiaalieriä, koska vielä on vähän niin kuin hakusessa se, että kuinka paljon kangasta mun kannattaa tilata kerrallaan. No, nyt huomasin, että ne määrät, mitä mä viime vuonna tilasin, niin olisi saanut olla paljon suurempia, jotta kannattaa ostaa isompi erä kerrallaan, niin sit niitä postikuluja ei tarvitse niin kuin maksaa montaa kertaa vuodessa niille samoille tuotteille, mitä kuitenkin joudut jossain kohtaa ostaa uudestaan vuoden aikana. Tietenkin tuotteiden laatua pyrin aina parantamaan. No, tällä hetkellä nyt ei oikein ole sellaista esimerkiksi tekovaihto keppareissa, joka olisi jotenkin huonolaatuinen tai on tullut palautetta, että joku kohta menee rikki tai lähtee irti tai tällaista. Et nyt ollaan niinku aika hyvin kestäviksi saatu nuo kepparit. Tietenkin jos tulee vastaan jotain, mitä pitää parantaa, tai mulle tulee mieleen joku kohta, jossa menee niinku tosi kauan tehdä, niin koko ajan, kuten tähänkin mennessä, mä pyrin kehittämään mun kepparin ja tietysti varusteiden tekotapoja, että ne olisi mahdollisimman nopeat, mutta tietenkin mahdollisimman kestävät ja laadukkaat. Et siitä niinku laadusta ei tietenkään tingitä, vaikka tekotapoja niinku yritetäänkin nopeuttaa. Ja joo, tällä hetkellä mä en tiedä, mitä mä vielä voisin nopeuttaa. Varmaan tulevaisuudessa tulee vielä mieleen jotain, mutta tällä hetkellä oon kuitenkin tyytyväinen. En nyt varusteiden laadussakaan ole mitään. No, viime vuonna oli muutamia sellaisia materiaaleja, mitä mä ostin, jotka ei sit niin kuin ollutkaan pitkän päälle hyvälaatuisia. Esimerkiksi yksi keinonahka, niin se pinta lähti niin kuin jotenkin siitä halkeilemaan ja jotkut palat, mitä mä olin siitä myynyt, niin tavallaan siis se nahkapinta lähti siitä jotenkin aivan niin kuin hilseilemään pois. Ja no, täytyy myöntää, että tää kyseinen keinonahka, niin mä en ehkä normaalitilanteessa olisi sitä ostanut, mutta kun multa oli musta keinonahka aivan loppu ja sieltä, mistä mä yleensä ostan, niin mä heti tietysti niin kun laitoin itseni odotusjonoon, mutta sielläkin siis meni 1,5 kuukautta ennen kuin me saatiin tehtaalta se keinonahka. Niin mä sit jouduin jonkun pienen pätkän ostamaan tätä ohuempaa ja kuten todettiin, niin huonolaatuisempaa keinonahkaa. Jatkossa en tuu tekemään näin, että jos nyt käy niin, että joku keinonahkaväri loppuu, niin se sit loppuu. Ja kunnes mä saan sitä lisää, niin sit vaan niin sitä väriä ei ole saatavilla. Muuten en oo kuullut, että laadus olisi ollut mitään huonoa. No, suurin osa mun varusteista on nimenomaan sellaisia hyvin simppeleitä, että hinnat olisi sit mahdollisimman halvat. Eli ne tehdään yksipuoleisesta keinonahasta. Mutta mä haluaisin myös lähteä tekemään just niin kuin myyntiinkin enemmän tikattuja varusteita ja kaksipuoleista keinonahasta. Jollain tavalla ne on niin kuin tietysti laadukkaampia.
ja ehkä niinku hienompia ulkonäöltään. Sellaisia halusin jonkun verran lähteä sitten tekemään enemmän kuin tällä hetkellä, jotta se mun kilpailuvaltti on, että mulla on nimenomaan halvat hinnat. Tai no, ei nyt halvat, mutta sellaiset kohtuuhinnat verrattuna tosi moneen muuhun keppihousyritykseen. Osittain se johtuu, että mä teen nimenomaan halvempia, nopeampia varusteita jostain yksinkertaisesta keinonahasta, mutta myös sitten siitä, että mulla on vuosien kokemus, mulla on nopeat työtavat, mä tiedän, miten jotkut suitset voi tehdä paljon nopeammin, tietenkin laadusta tinkimättä. Et niin kuin kokemuksen pohjalta pystyn pitämään ne hinnat hyvinkin kilpailukykyisinä. Ja sen takia just mä en ole vielä hirveämmin keskittynyt niin kuin kovin monimutkaisten ja just tikattujen varusteiden tekemiseen tai lisäämiseen niin kuin myyntivalikoimaan. Mutta koska mulla nyt on niin kuin hyvä tällainen halvempi kautta kohtuuhintainen valikoima, aika lailla kaikkia varusteita, niin nyt mä pystyn lähteä sit lisäämään valikoimaan myös sellaisia monimutkaisempia ja kalliimpia varusteita. Ja nimenomaan silleen ulkonäöllisesti niin laadukkaampia. Ja no keppihevosista nyt myös mahdollisesti tekisin jonkun uuden kaavan. Mä en nyt 25 vuonna ollenkaan tehnyt uutta kaavaa, että siihen asti mä oon tehnyt joka vuosi aina uuden niin kuin hevosen kaavan nimenomaan. Mutta nyt viime vuonna en sitten tehnyt. Niin ehkä 26 vuonna haluaa taas vähän uudistaa sitä hevosen ulkonäköä. Niin voisin tehdä uuden kaavan. Ja joo, siis mä olen aivan täyspäiväinen keppariyrittäjä ja ihan suoraan sanottuna täysviikkoinen. Eli mä teen ihan täyttä työpäivää yleensä 7 päivänä viikossa. Mulla todella harvoin on yhtäkään taukopäivää viikon aikana. Jotta ehkä teen vähän liikaakin töitä, mutta mä tykkään tehdä tätä ja mä en niin kuin pysty olla enää tekemättä mitään. Mutta en mä niin kuin tietenkään itseni tähän pakota, koska sit aika nopeasti varmaan iskisi joku uupumus. Jos jonain päivänä ei oikeasti vaan ole motivaatiota, niin sit mä teen jotain muuta asiaa. Ja mulla on just hyvä se, että mä en pelkästään tee keppareita, vaan mulla on, että mä teen keppareita, varusteita, sit mä myyn käsityömateriaaleja. Siis mä voin jonain päivänä vaikka tehdä videoita, tekstittää videoita, editoida, kuvata videoita. Sitten kenties suunnitella jotain uusia myyntituotteita tai ylipäätään jotain uutta. Nyt mulla on tavallaan monta asiaa, jotka liittyy tähän mun yritystoimintaan. Ja mä voisin niin kun vähän fiiliksen mukaan sieltä valita, että mitä mä haluan tehdä tänään. Vaihtoehtoja on mulla aika paljon. Jotta silleen aika isosti tehdään tätä verrattuna tosi moneen muuhun keppariyrittäjään tai yritykseen. Joten joo, jos harkitsette keppariyrityksen perustamista, niin ja varsinkin siis täyspäiväisesti, että se tulee olemaan siis teidän työ. Se on se, mitä te teette joka päivä. Varautukaa siihen työmäärään. Se vaatii ihan tosi paljon työtä. Ei nyt välttämättä niin paljon työtä tarvitse tehdä kuin minä, mutta varsinkin jos meinaat itsesi sillä elättää, että se on se sun pääelantakeino, niin se vaatii paljon työtä. Joo, tässä on nyt tällä hetkellä musta villalankaharja. Vielä pitää tietysti siistiä se. Mutta lähdetään sitten tekemään tälle toiselle. Täällä tulee värien mukaan mohairista. Ja sitten ylipäätään niin kuin vinkiksi, jos haluaa keppariyrittäjäksi lähteä, koska kilpailua alkaa olemaan aika paljon. Ja se, että tällä alalla kaikki ne kilpailijat ei ole yrityksiä. Meillä on paljon muitakin kepparintekijöitä, jotka ei ole yrityksiä. Niin sen takia olisi hyvä olla mielessä joku asia, millä sä erotut niistä muista yrityksistä. Joillain on esimerkiksi se, että ne kepparit on siis suoraan sanottuna taideesineitä. Ja sitten jollain on, että he vaikka järjestää kaikenlaista toimintaa, leirejä, kisoja, tunteja, tällaista, jotta se voi olla se yrityksen valtti. Ja sitten mulla esimerkiksi nyt on ollut se, että mulla on ihan todella laaja valikoima ja mun hinnat on hyvinkin kilpailukykyiset. Se toki vaatii vuosien kokemuksen, että sä pystyt tekemään sun tuotteet mahdollisimman nopeasti, koska se, mistä asiakkaan pitää sulle maksaa, on nimenomaan työtunnit, tietysti materiaalikulujen lisäksi. Mitä nopeammin sä pystyt jonkun asian tekemään, sitä paremman voittomarginaalin sä saat siitä itsellesi, eli sitä enemmän sulle jää siitä käteen. Se on oikeastaan mun valtti, että mulla on oikeasti niin monen vuoden kokemus ja se, että mä oon koko ajan kehittänyt itselleni parempia ja nopeampia tekotapoja vuosien kokemuksella, niin että pystyn sit pitämään matalempia hintoja. Ja sitten tietysti mulla on se, että mulla on materiaalimyyntiä, mutta siihenkin tarvitaan aika paljon pääomaa, että sulla on varaa ostaa just kaikkia kankaita ja nauhoja sun muita.
koska mitä pienempiä eriä sä ostat, sitä kalliimpia ne on. Jos sä ostat vaikka 5 metriä velvoa kerrallaan, se on paljon kalliimpaa metrihinta nimenomaan kuin jos sä ostat 50 metriä velvoa kerrallaan. Niin tietysti jos aikoo jotain materiaalimyyntiä siihen keppariyrityksen sivuun, niin pitää sitä pääomaakin löytyä. Aika suoraan sanottuna, niin tosi monella keppariyrityksellä tällä hetkellä on myös materiaalimyyntiä, niin tällä hetkellä kilpailuvalttina siinäkin on aika pitkälti hinta. Jos sun hinnat on vaikka 50 senttiä kalliimpia jossain esimerkiksi nailonissa kuin toisella yrityksellä, niin minkä takia joku ostaisi sulta eikä sit siltä halvemmalta? Koska ihmisillä on nykyään aika tiukkaa rahasta, niin valitettavasti ne halvemmat hinnat yleensä vie voiton. Mikä on jo huomattu siinä esimerkiksi Kiinan kauppojen suosion kasvussa. Mutta se on ihan myös havaittavissa just meillä pienyrittäjillä, pienyrityksillä. No periaatteessa joka on halvin, jolla on niin kuin hyvä hintalaatusuhde, niin se aika valitettavasti vie sit asiakkaat. Niin mainittakoon nyt, että mulla on vielä niin kuin yksi valtti, että mulla on mahdollisimman kattava materiaalivalikoima, jota mä oon vuosikausia hallinnut. Eli multa sä saat oikeastaan varusteiden tekemiseen kaiken tarvittavan. Keinonahka, kaikki metalliosat, koristeet, strassit, timanttiketjut, sitten kankaita, niin aika lailla kaikki löytyy. Keppareiden tekemiseen myös löytyy erilaisia kankaita, ja sit mulla on myös noi kepparipaketit, jossa saa ostettua kaikki keppiosan tekemiseen tarvittavat materiaalit, kankaat, langat, täytteet kepin, jne. Ja aivan varmasti, jos mun hinnat olisi korkeammat tai mulla ei olisi näin kattavaa kohtuuhintaista materiaalivalikoimaa, niin aivan varmasti mun tulot olisi paljon pienemmät. Jos harkitsette keppariyrittäjäksi ryhtymistä, niin tehkää sitä riskiarviointia. Katsokaa vähän, että mitä muut keppariyritykset myy, millaiset hinnat niillä on, pystyttekö te samoihin hintoihin vai mikä on se teidän myyntivaltti. Koska kilpailua on tosiaan melko paljon tällä hetkellä. Ja se, että iso osa siitä kilpailusta on kepparin tekijöitä, jotka ei ole yrittäjiä, eli heidän ei tarvitse lisätä hintoihin sitä alvia. Jos sanotaan, että meillä on 100 keppari, niin he voi myydä sen 100, mulla pitää olla 125,5 € hintaa sillä samalla kepparilla, koska alvon lisävero. Eli kilpailu on paljon ja se on jonkun verran ehkä jopa vääristynyt. Ja siis ehdottomasti haluan kannustaa, että jos te haluatte perustaa yrityksen, niin antaa mennä, mutta se, että tehkää se tarvittava selvitystyö etukäteen, varmistakaa, että te teette kaiken oikein ja että te olette valmiita siihen yrittäjyyteen, koska se on tosi iso rahallinen menetys sitten teille, jos te ette olekaan valmiita tai teiltä jää joku vakuutus hankkimatta tai teillä ei olekaan vaikka kaikki kuitit tallessa, kirjanpito on tehty väärin, jotain tällaista. Selvittäkää, mitä velvollisuuksia teillä on ja miten teidän niin kuin pitää hoitaa asiat. Koska mä en halua kellekään sellaista, että te perustatte yrityksen ja se meneekin sit ihan mönkään. Te joudutte vaikka makselemaan jotain vakuutusmaksuja rästissä sitten, kun olette unohtanut ottaa sellaisen. Jos haluatte yrittäjyyteen lähteä, niin kannustan siihen. Tehkää se niin sanotusti oikein ja varautukaa siihen, valmistautukaa, arvioikaa sitä, että pystyttekö te oikeasti siihen. Koska kaikista ihmisistä ei ole yrittäjiksi ja se on ihan hyvin yleisessä tiedossa. Jos sä käyt palkkatöissä muualla, niin voi tehdä sivutoimisena tätä, tai sitten ihan harrastuspohjalta, niin kuin tosi moni tekee. Sivutetaan nyt sitäkin, että siinä kohtaa, kun se harrastus, teidän rakas harrastus muuttuu työksi, onko se enää kiva? Pystyttekö te siihen? Koska sitten teidän oikeasti pitää tehdä töitä. Te ette voi pitää jotain taukoviikkoja. Onko se kannattavaa teille? Se voi olla joillekin liikaa, että siitä harrastuksesta tulee työ. Mun kohdalla mä oon paljon pitänyt siitä, että tää on mun työ. Musta on todella ihanaa tehdä kaiket päivät sitä, mitä mä rakastan. Sitä, mikä mua oikeasti kiinnostaa. Mä oon aina tykännyt tehdä käsillä sellainen, että niin mä näen sen mun oman kädenjäljen. Mun mielestä se on niin todella palkitsevaa mulle. Aina ollut. Ja sekin, että välttämättä sitä yritystä ei kannata perustaa silloin, kun te vielä opiskelette. No, sivutoimisena kyllä, mutta täyspäiväisenä ette te mitenkään. Teillä ei riitä voimavarat siihen, että te pyöritätte yritystä ja käytte samalla koulussa. Suoraan sanottuna en suosittelisi sellaista. Kuitenkin aika paljon kepparihommiakin tein, kun vielä olin töissä ja opiskelin, niin ei ainakaan itselle hirveän hyvin sopinut. Kannattaa tosiaan miettiä, jos vielä opiskelette tai olette vaikka ulkopuolella töissä, niin riittääkö teillä voimavarat sitten vaikka sivutoimisen yrityksen pyörittämiseen.
tehkää sellaista riskien arviointia. Laskeskelkaa vähän, että minkälaisia tuloja te niin saisitte ja minkälaisia menoja teillä olisi. Pystyttekö te sillä vaikka elättää ittenne, jos mietitte sitä täyspäiväistä yrittäjyyttä. Riskien arviointi on tosi tärkeää ja sitten liiketoimintasuunnitelman tekeminenkin on ihan hyödyllistä, vaikka ei tokikaan pakollista toiminimiyrittäjälle. Mä en nyt tarkalleen muista, että mitä mä oon niin kuin realistiseksi arvioiksi laitan, että joo, mulle tulee ehkä tuloja noin 10 000 vuodessa, vähentämättä mitään menoja siitä. Ja sitten mä ajattelin, että 15 000 voisi olla sellainen niin kuin tosi hyvä mulle. Mut joo, mä pääsin yli 20 000, joka on siis aivan mahtavaa mulle. Tokikaan mä en ajatellut, että välttämättä menoja tulee olemaan näin paljon. Toi Amerikan kalliimmat postimaksut aika paljon monella tonnilla kasvatti niitä mun menoja nimittäin. Mutta kuitenkin siihen verrattuna se, että mulla ei niin kuin jäi tavallaan käteen 10 000, oli enemmän kuin mitä mä niin kuin ajattelin. Ensi vuodelle, jos samaan ainakin tähdättäisiin, jos nyt ehkä vähän enemmän itselle jäisi käteen. Jos nyt joku rahallinen tavoite pitää asettaa, niin tuloja nyt ainakin se 25. Viime vuonna nyt jätin ihan pikkusen siitä kai vajaaksi. Ihan tosi mahtava tulos olisi 30 000, mutta mä jotenkin pidän sitä vähän epärealistisena. Tietysti nyt, kun mulla on verkkokauppa koko vuoden, niin kasvua pitäisi sen mukaan tulla, mutta onko se niin paljon? Onko niin kuin potentiaalia ja varaa kasvaa niin paljon? Mä en ole ihan varma. Ja puhutaan nimenomaan tulosta, että siitä sitten tietysti vähennetään menot. Ja menot pyrin tietenkin pitämään mahdollisimman pienenä, mutta se, että vielä pitää isoja materiaalihankintoja tehdä ja mä en tiedä, onko toi Amerikan tariffitilanne jatkuu, että kauanko sinne on sitten tosi kalliit postit. Niin. Ja nämä luvut, mistä mä nyt tässä puhun, niin mä veikkaan, että ne ei ole ainakaan aloittelevalle yrittäjälle hirveän mahdollisia, jos teillä ei ole sitä sivussa olevaa materiaalimyyntiä. Koska aika iso osa mun myynnistä on nimenomaan käsityömateriaaleja. Jotta jos te teette pelkkiä heppoja ja varusteita, ja teillä ei ole mitään muut siinä sivussa, vaikka toimintaa, niin todennäköisesti te ette tule pääsemään tollaisiin tuloihin. Toki sitten teillä ei ole menokaan niin paljon, mutta kuitenkin. Tästäkin aika hankala sanoa, koska mun mielestä onkohan vain yhdellä keppihausyrityksellä tähän mennessä ollut siis toi liikevaihto nähtävissä, jotta me ei tiedetä muista. Niin sen takiakin mä nyt halusin tässä olla aika avoin ja kertoa näistä asioista mun kokemuksista ja ihan niin kuin näistä numeroistakin. Ja joo, itselle ensimmäisen vuoden realiteetti nyt oli se, että vaikka tuloja tuli se reilu 20 000, niin menoja oli sen ainakin 13-14 000. Elikkä ei siitä itselle aivan älyttömästi käteen jää. Varsinkin just kun siis myynti on aika pitkälti noita materiaalimyyntiä, eli siis jälleen myyntiä. Minun pitää asiat ostaa ensin itse, käyttää se raha siihen ennen kuin mä saan sitten myytyä ne eteenpäin. Ja joo, koska viime vuonna se oli noin isolla skaalalla, että oikeasti mä tilasin isoja nailon nauhaeriä, isoja solkieriä ja sitten isompia erikankaita. Mä en tietenkään niitä kankaita saa vaikka kuukaudessa myytyä, eli mä en saa sieltä rahoja heti takaisin, vaan siinä menee vähän kauemmankin välillä, riippuen miten ison erän ostaa. Tietysti jos ostaisi vaan pienempiä eriä kerralla, niin ne rahat tavallaan saisi takaisin sieltä paljon nopeammin. Mutta kun on varastotilaa, niin on paljon järkevämpää ostaa isoja, kalliita eriä kerrallaan. Ja sitten, että mulla on niitä tuotteita nimenomaan varastossa aina valmiina. Se on aina, jos joku ihminen haluaa vaikka ostaa nailonia ja velvoa kangasta yhdellä kertaa samasta paikasta, niin joo, okei, jos mulla on myynnissä nailonia, mutta velvoa on loppuun myyty, niin ne saattaa mennä toiseen kauppaan ostamaan sen. Niin sen takia mä haluan pitää koko ajan mahdollisimman kattavan valikoiman, että kaikki asiat sais ostettua samalla kertaa yhdestä paikasta. No, täällä on Ponilla harja valmiina. Tää tällainen vaalearuskea mohair oli nyt lähimpänä tämän sävyä. Ja tää merkki ei ihan ylettynyt tänne, missä harja menee, niin koko harja on tätä ruskeata nyt. Joo, eiköhän siinä nyt tullut käytyä vuosi läpi suurin piirtein. Niin siirrytään sitten mun tavoitteisiin vuodelle 2026. Ja näitäkin nyt tuli tässä vähän sivuutettua jo, mutta tiivistetään nyt ne ja muutenkin kerron, että mitä tavoitteita mulla on tälle vuodelle. Ja nimenomaan keppareiden ja yritystoiminnan suhteen. Ja mä haluan pitää nämä nyt suht realistisina, koska mä tiedän, että meillä on vielä piharemontti tulossa ja sitä ei ikinä tiedä, mitä elämässä tulee vastaan, niin haluan asettaa oikeasti sellaiset realistiset tavoitteet, mitkä
mä pystyn todennäköisesti toteuttamaan. Tällaisia tavoitteita kohti on paljon helpompi tehdä sit töitä kuin että joo, haluan tienata 50 000 vuodessa. No, mainittua tulikin noin rahalliset, eli realistinen arvio tuloista ilman mitään menoja ja vähennyksiä, niin 25 000. Jos mulla nyt oli noin 790 tilausta 25 vuonna, niin no, tilauksiin voisi ehkä realistisena, jos saadaan 800 tilausta, ja sitten tällainen niin kun tosi hyvä tavoite olisi 850 tilausta. Se ehkä on mahdollista nyt kun on verkkokauppa koko vuoden, mutta mä en ole aivan varma niin kun koko vuodelta, että miten suosittu se verkkokauppa tulee olemaan, koska mulla on kokemusta vain parilta kuukaudelta. Mutta niiden perusteella mun pitäisi päästä tavoitteeseen, mutta ikinä ei tiedä. Sitten oli se, että vähintään 1 keppihevonen enemmän kuin viime vuonna, eli 70 keppihevosta. Varusteita suurin piirtein saman verran, eli 800. Videoiden tekemistä on tarkoitus jatkaa entiseen malliin, eli 1 video per viikko, suurin piirtein vuoroviikoittain pitkä video ja sitten aina välissä lyhyt video. Ja Etsin kanssa jatkaa suunnilleen samaa rataa. Sinne nyt ei sen isompia kasvutavoitteita ole, mutta verkkokauppaan. Jos mä nyt sain noin 150 suomitilausta, niin 200 suomitilausta ehkä voisi olla sellainen suht realistinen. Sitten ylipäätään se, että mä lähden lisäämään uusia tuotteita valikoimaan, etenkin varusteita ja sitten mitähän sen sanoisi, eri hintakategorioita varusteille, eli just, että mulla olisi vaikka perus kohtuuhintaiset halvemmat enkut yksipuolista keinonhasta, ja sitten mulla voisi olla justiin tikatut, vähän kalliimmat, NS-laadukkaammat enkut myös valikoimassa. Niitähän siis tilausvarusteina saa koko ajan, mutta et pystyisi ostamaan suoraan myös verkkokaupasta. Niin edelleen laajentaa valikoimaa ja lisätä tällaisia kalliimman hintaryhmän varusteita myös myyntiin tai NS-laadukkaampia varusteita. Tavoitteeksi otan myös, että mä käytän noita mun ylijäämäkangaspaloja, koska mulla on tuolla nyt täysi laatikko kaikkia sekä heppa- että varustekankaita. Sellaisia pieniä paloja, joita mä voin käyttää justiin pehmusteiksi tai ehkä korvahavun korviin, kepparin korviin, niin pyrkisin käyttämään tällaisia materiaaleja. Justiin tekeen kaikkia varusteita, jossa on pehmusteita. Ja liittyy vähän tähän, että laadukkaampia varusteita ja eri hintakategorioita. Että justiin olisi enemmän yksityiskohtia varusteissa. Että jos vähän saisi tonne laatikkoon tilaa, se on nimittäin melko täynnä tällä hetkellä. Ja varmaan jonkin verran sitten, jos siellä on sellaista, että mistä saa miniponi tehtyä, niin sitten myyntiin. Ja ehkä jonkin verran kynäkeppareita. Siinä taisi nyt pääpiirteittäin olla. Lyhyenä yhteenvetona haluan kehittää yritystoimintaa ja kasvaa yrittäjänä vielä entisestään. Ja sen pitäisi olla ihan mahdollista. Toivottavasti ainakin. Toivottavasti ei tule mitään yllätyksiä tänä vuonna vastaan. Toivottavasti oli viihdyttävä ja tai hyödyllinen video. Toivottavasti saitte vähän uutta näkökulmaa nyt, jotka siellä mietitte keppariyrityksen perustamista. Jos jotain teidän mielestä oleellista jäi mainitsematta, niin ilman muuta kysykää kommenteissa. Mä vastaan siellä ja otan sitten videollakin puheeksi, jos on oikeasti jotain hyviä kysymyksiä tai jotain tärkeää oleellista, mitä unohdin sanoa tai selitin huonosti. Eiköhän tässä nyt ole lätisty ihan tarpeeksi. Molemmat ponit sai korvat ja harjat päähänsä. Iso kiitos kaikille videon katsomisesta. Jättäkää kommenttia, tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta. Se auttaa mua eteenpäin ja mahdollistaa tosiaan näiden videoiden tekemisen teille. Aivan valtavan suuri kiitos joka ikiselle mun asiakkaalle, joka osti multa 2025 vuonna jotain. Ja sit ylipäätään kaikille teille, jotka olette katsonut mun videoita tai vaikka kommentoinut Instagramissa, antanut palautetta tai jollain muulla tapaa vaan tukenut mun yritystoimintaa. Aivan valtavan iso kiitos kaikille. Ja ei sitten muuta kuin, että nähdään ensi viikolla seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!